Ville Galle mikissä, mikissä, tikissä. Aamulla taas Morgan Limanen. Pitää olla bossi, niinku pippeli. Padikka päällä, tää on vaan jotain paskaa musiikkia. Ylipaino ei oo ylimatta. Lapsi mä panen kyllyllä, hyllyllä. Muista kun rupeet rukkailee, että ei sovi surkeilee. Ei oo paja, eikä paskaa. Jos et vedä dope facei, niin vedä perseeseen. Sissedessä suus ei pärjää ilman vitamiineja, epilepsia. Tulimme katsomaan, miten ihmiset reagoivat, kun hieroin kylpääni. Hieroisitko tätä hammastahnaa hampaisi, jossa tunnet hampaita? Ja nyt juo vähän vettä. Nyt anteeksi, juon vettä. Sus. Tulimme katsomaan. Tervetuloa Itä ja Itä-siis. Täältä se lähti jo, täällä se muuttuu. Mä reppaan niinku Lilo bitch. Nyt tiedät mitä saat, so hoko. Voin ylpeänä kutsua stadiksi, siksi leimasin kylkeeni KKK. Joten vitut. Mä näytän sulle keskoria. Onks me kasvaa vai mitään, ne muot vittuuna. Mäkin muutin takas puolella.